Me ollaan täällä kohteessa auttamassa meidän asiakasta Itä-Helsingin lasiasennuksessa. Ja meillä on tuossa takana meidän Hoeflon C6 mininosturi ja siinä kärjessä on kiinni meidän Viavokin alipainenostin. Kohteeseen ollaan tultu tietä pitkin tuolta ja käytetty nurmilevyjä nurmen suojaamiseksi, jotta ei jätetä mitään jälkiä nurmikkoon asiakkaan vaivaksi. Tässä mulla on vieressä lasiliikkeen työjohtaja Ilkka Hujanen. Terve! Terve! Ja me ollaan nyt lasiliikkeen kanssa tehty 1,5 vuotta hyvin tiiviisti yhteistyötä. Ja kerrotko Ilkka jotain pientä teidän puolelta tähän lasiasennukseen liittyen? Joo, eli tässä on tämmönen vaikea paikka, mitä ei pysty käsin tekemään. Ei oikein saa isoja koneita, niin tämmönen mininostin toimii erittäin hyvin tällaisessa. Lasi painaa noin 200 kiloa, mitä ei helposti saa käsin ylös, niin tämmönen on näppärä vehje auttaa meitä. Ja aika usein ollaan just käytetty mininostureita haasteellisissa paikoissa, mihkä ei oikein hiiappia tai muutakaan vastaavaa nostokalustoa meinaa saada tai sit jäädään liian kauas. Niin se on siinä ihan loistava vehje. Ja onko jotain yleisiä kommentteja, miten hommat on sujunut Storentin kanssa tähän mennessä? Meillä on ollut erittäin hyvin sujunut Storentin kanssa yhteistyö, että ollaan saatu asiantuntevaa, hyvää palvelua niin pienistä nostoista, tämmöistä mininostureista, niihin isompiin nostureihin, että ei ole mitään valittamista. Se on aina mahtava kuulla. Hei, kiitoksia tosi paljon ja Kiitos. Me jatketaan kuule lasiasennusta ja katsotaan mihin homma etenee tästä. Yes. Noniin. Jos teillä on mitään tarveita nostoihin tai konevuokraukseen liittyvissä asioissa, älkää epäröikö ottaa yhteyttä meihin.